Moi, mun nimi on Sebastian Sorsa ja tää on Next Gen. Tässä ohjelmassa me tutustutaan Veikkausliigan tulevaisuuden tähti. Tänään me ollaan Bolt Areenalla, jossa omaa uransa rakentaa HJK:n Santeri Väänänen. Vuoden poika pelaajaksikin valittu Santeri Sande Väänänen operoi HJK:n keskikentän pohjalla. Nyt on hauska kuulla, mitä Sanden valmentaja ja entinen keskikentän taituri Mika Väyrynen on kaverista mieltä. Santeri Väänänen, mikä tekee hänestä sun mielestä potentiaalisen tulevaisuuden pelaajan? No, pari asiaa, mikä oikeastaan Santerista paistoi heti eka kerran, kun mä näin kaveri oli 16 täyttä, niin just pelattiin Suomen Cupissa MIFKia vastaan, niin se pää, se halu voittaa pelit, halu voittaa kaksinkamppailu, peruspelaamisen hyvä taso, niin jos sulla on noin kondiksissa syöttäminen, havainnointi ok, ja sitten me päästään siitä rakentaa kaveriin, niin voi olla valoisa tulevaisuus kyllä. Mm. Eli pohja on kunnossa. Joo. Väykkä, miten sä näet keskikenttäpelaajan evoluution ylipäätään? Mun lempiaihe. Tänä päivänä arvostetaan entistä enemmän niin sanottuja press resistant keskenttäpelaajia. Eli kun pressi on kova, niin on semmosia pelaajia, jotka pystyy ohittamaan vastustajan korkean pressin joko kuljettamalla jollain harhautuksella tai löytämällä vapaan pelaajan kauempaa ja toimimaan ahtaassa tilassa. Ja se on semmoinen asia, mitä mä toivon myös paljon meidän akatemian keskenttäpelaajat ja meidän edustusjoukkojen keskenttäpelaajat. Eli pyritään siihen, että ei enää niin paljon olisi niitä pelataan sivulle taaksepäin, vaan sä pystyt edistämään sitä peliä myös ahtaassa tilassa ja tappaa sen vastustajan pressin nopeasti. No niin, täys. Kiitos. Nähdään. Ja. Moi. Nykypäivän keskikenttä kaipaa siis pressin kestäviä pelaajia. Tämä näkyy myös Santerin vuoden 2020 tilastoissa, jossa korostuvat sekä onnistuneet syötöt että harhautukset. Noi Sande, mitä äijällä menee? No mikäs tässä, just treenit ohi. Tosiaan mä oon nyt loukkaantunut, mulla on polvi rikki. Tuossa kuntoutuksessa on, että salilla taas suuri osa päivästä meni. Siihen nähden menee ihan hyvin. Sä oot paljon esimerkiksi Väykän kanssa tekemisissä täällä. Miten sä kuvailisit tätä teidän välistä suhdetta nykyään? Kyllä mä sanoisin, että siltä on tullut paljon hyvää, että mikä on ottanut mua niin kuin eteenpäin. Tuossa kehittyy ja näin. Anna mulle esimerkki jostain neuvosta, mikä on konkreettinen, että mitä sun pitää tehdä paremmin esimerkiksi, mitä sä saat palautetta. Mikä ekas tulee mieleen, niin on vaikka noin ratkaisut vikas linjas. Niin sit vaikka jos pelissä tulee joku huono ratkaisu, sit katsotaan, tai hyvä, niin sit katsotaan et klipeistä just, että mikä oli hyvää, mikä oli huonoa, mitä voi tehdä paremmin. Susta sanotaan, että sä oot tosi hyvä voittaa pallon omille ja sen jälkeen pelaa pallon eteenpäin. Mitä sä mietit siinä, kun sä riistät? Miksi sä oot niin hyvä riistää palloa? Mä oon miettinyt tuota itsekin joskus. Eniten mitä mä saan sanoa, että musta tuntuu, että saa sellainen henkinen juttu. Että mä haluan voittaa jokaisen pallon. Ehkä se tulee niinku siitä. Saatko sä semmoisella mentaalipuolella koutsaamista esimerkiksi siinä, jos sä teet jonkun virheen? On meillä niinku psyykkinen valmentaja ja näin, mutta tollasia ei ehkä olla hirveästi käyty. Musta tuntuu, että tollaset on mulla aika niinku hyvin hallussa. Ja just yleensä, vaikka jos mä syötän joku huono syötä, yleensä tulee sellainen, että mä haluan saada palloa, että mä pystyn niinku näyttämään itselleen, että kyllä mä tämän osaan. Aika hyvä kela, että sä haluat näyttää itsellesi nimenomaan. Miten sä itse vertailet itseäsi johonkin ulkomailla pelaaviin staroihin? Ajatteleks sä joskus, että tommonen pelaaja mä haluan olla kuin vaikka toi tai? Se on ehkä enemmän sellaista, että mä oon kattonut just monia pelaajia ja sit just kaikilta voi ottaa jotain siihen omaa pelaamiseen. Anna joku esimerkki. Vaikka toi Barsasta Frenkie de Jong, sit no Thiago Alcantara. Kuvaa sitä. Molemmat niistä on niinku pallon kanssa tosi hyvin niinku peli avaamisessa, peliorganisoinnissa. Sitten niinku puhkoa vastustaja linjoi, puhkoa se prässi. Sitten tosiaan katsoa, niin jos jotain tiettyä pelaajaa, niin kyllä sitä me ehkä mieluummin katsoa jotain
Tiagoa, kun siinä on jotain taklauksia vaan. Kiitti Sanne paljon tästä haastattelusta. Kiitos. Jemi. Kiitos. Kovempana takaisin. Kyllä. Santeri on selvästi tavoitteellinen ja määrätietoinen nuori mies, josta kasvaa varmasti kovan luokan pelaaja. Nyt vain jalat kuntoon ja baanalle.